Työpaketissa 5.4 Luke kehittää, testaa ja demonstroi nestemäistä kateratkaisua, jonka avulla voidaan vähentää muovin käyttöä maa- ja metsätaloudessa sekä viherrakentamisessa. Nestemäisellä katteella voidaan estää rikkaruohojen kasvua esimerkiksi marjapensaiden ja puiden ympärillä tai korvata muovikatteita taimitarhoilla ja penkkiviljelyssä. Parhaillaan kehitämme katteen levitykseen soveltuvaa laitteistoa ja testaamme kateratkaisua eri ympäristöissä. Lisäksi Luke tuottaa koulutus- ja viestintämateriaaleja maatalousmuovien kestävästä käytöstä, muovien riskeistä viljelymaassa ja muussa ympäristössä sekä vaihtoehdosta korvata ja kierrättää maatalousmuovia yhdessä Suomen ympäristökeskuksen ja Turun yliopiston kanssa. Luonnonvarakeskus selvittää PlastLife-projektissa myös muovia korvaavia pakkausvaihtoehtoja. Tutkimus pyrkii edistämään vihreää siirtymää ja korvaamaan kertakäyttömuovia kuitupakkauksilla, joissa käytetään sellun lisäksi muita kasvikuituja, joita saadaan käyttämättömästä sivuvirrasta, kuten ohran ja kauran kuorista tai vaikkapa kurkun, tomaatin ja humalan varsista. Näillä kuituseoksilla voidaan parantaa materiaalin ominaisuuksia ja vähentää energian ja veden käyttöä. Myös uusia biomateriaaleja, kuten sienirihmaston hyödyntämistä kevyiden komposiittimateriaalien valmistamisessa tutkitaan. Tavoitteena on korvata kertakäyttöisiä muovipakkauksia täysin kierrätettävillä ja biohajoavilla vaihtoehdoilla. Luonnonvarakeskus selvittää uusien materiaalien ympäristövaikutuksia ja myös niiden valmistuksen taloudellista kannattavuutta. Tavoitteena on kehittää muovia korvaavia pakkauksia, joiden valmistus on kustannustehokasta ja joiden valmistus ei edistä ilmaston lämpenemistä. Olemme Lukessa kehittämässä elintarvikepakkausten ympäristövaikutuksia kokonaisvaltaisesti valaisevaa menetelmää. Tavoitteena on yhteismitallinen mittaristo, jonka avulla voidaan tiedepohjaisesti arvioida ja osoittaa pakkausten ympäristösuorituskyky. Mittari mahdollistaisi kuluttajille ja alan toimijoille aidon mahdollisuuden vertailla pakkauksien ympäristösuorituskykyä ja tehdä siis kestäviä valintoja. Keskeisiä lähtökohtia ovat elinkaarinen ympäristövaikutusten laskenta, eli LCA, ja uutena elementtinä mukaan otetaan pakkausten tekninen suorituskyky, joka tarkoittaa vaikka sitä, miten pakkauksilla voidaan ennaltaehkäistä ruokahävikin syntyä. Työn taustalla ovat kansainväliset ISO-laskentastandardit ja komission tuotteiden ympäristöjalanjälkien PEF-laskentaohjeistus. Tarkennamme näitä laskentavaatimuksia ja yhdenmukaistamme samalla laskentaa. Näin pakkauksista laaditut elinkaariset ympäristö- tai hiilijalanjälkiarviot olisivat vertailukelpoisia. Kumppaneina työssämme on johtavia suomalaisia elintarvike- ja pakkausalan yrityksiä, ja hankkeen lopulla laadimme myös Suomi-tason arvion siitä, paljonko hiilisäästöjä voitaisiin saavuttaa, jos korvaamme fossiilisia pakkauksia ja muita tuotteita erilaisilla biopohjaisilla tuotteilla. Audio Jungle.